Joo, täällä Peter Hope Gaming, pistä mikki kunnolla. Täältä Battlefieldia rupeen kuvaamaan. Lähtee. En mä oo huono. Noniin. Lagittaa jonkun verran. Olen surkea kuski. Meni yksi. Nyt takaisin alueelle, täytyy lähteä lagiin loppumaan. Mulla on ääni vähän pois, niin ja lagi on hurja. Juoskaa! Mihin näis pesää? Come on, ei tullut tommo. No. Näin nyt tällä kertaa menin kuolemaan. Ehkä Minea varmaan rupee tulee seuraavaksi tämän videon jälkeen. No niin, mutta onks täällä on tää kahden raketin kenttä. Mä oon nyt viimeisenä, koska huono. Ja täällä on 30 levusia ja mä oon itse 8 levu, niin johtuu varmaan vähän siitäkin, että en ole millään parhaasti. Ja tietenkin lagia, mutta joulun jälkeen pitäisi jossain vaiheessa saada parempi kone, niin tietenkin mä oon noin surkea, että mä en tajunnut se kakkosella. Mä osun! Joo. Tällä kertaa.